hyvää! Tarkkaa! Oi! Elikkä kakkosena olisi voinut tulla. Niin. 300 kiloa. No niinhan no. Heti lähestä. Niin, kaikki! Tule paneles! Oi, että kun oli lähellä. Ylöspäin. Tangon päällä. Tangon päällä. Kädet rentona. Työntö loppuun saakka. No just, hyvä. Ailes. Hyvä. Hold. Hyvä. Hold. Pidä! Hyvä! Noi, hyvä! Opa, tarkka. Pidä. Hyvä. Pidä, hyvä. Oh, noin.
ylös. Hyvä. Noi, hienosti. Ja ylös, ylös, paine varmaan varo. Ei, loppuun saakka. Hyvin, muistat sen mitä on puhuttu. Noin, nyt oli parempi. Hyvä, hyvä. Ylös, ylös. Hyvä. Ja raju heitto loppuunsa. Noi justi, hyvä. Ja alas. Ja ylös, ylös, ylös. Hyvä. Kova potku. Pidä, pidä. Hyvä. Ja alas. Hyvä. Kova kakkonen. Pidä, noin, hyvä. Ja alas ennätys. Noin, ja ylös, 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 ylös. Hyvä. Raju potku. Noin, hyvä. Ja alas. Ja ylös, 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 ylös. Hyvä. Oi, hyvä. Ja alas. Hyvä. Ja ylös, ylös, ylös. Oi, kunnon heitto jalalle. Pidä, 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 pidä. Hyvä. Alas. Pidä, pidä. Hyvä. Noi! Hyvä. Pidä, pidä, hyvä. Noi. Hyvä. Loppuun saakka, hyvä potki. Noi, nyt meni tosi hyvin. Ja alas. Oi, nyt. Alas, hyvä. Hyvä, nyt pysyy hyvin. Hyvä. Alas. Ja ylös, ylös. Hyvä. Loppuun saakka. Oi. Ja alas. Niin. Ja ylös, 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 ylös. Noin, hyvä. Nyt kova potku ylös. Nyt täällä taistella luovuta. Alas. Hyvä. Ja alas. Opa, opa, opa. Hyvä.
Anousee. Ja heti ylös sieltä, tulee ylös! Justiin noin. Ajuu potku ylös. Alas! Hyvä. Ja alas. Alas. Oi ja ylös. Hyvä, Jussi. Ja nyt hyvä ylös työntö. Alas! Kaikki vaan. Oi, hyvä! Nyt. Ja minä, ja alas!